Terve terve. Täällä Rautakurulla ollaan ja just sen hyttysen tuossa meni keuhkoon. Niin tänään olisi tarkoitus katsoa toinen reuna. Kartoittaa vähän. Tosiaan niin kuin meillä on niin alussa tää valtausta ja emme tiedä oikein missä kannattaa kaivaa, niin tässä nyt on tuo edelleen keikka. Vähän kartoitettiin ja tänään jatketaan. Mennään katsomaan semmoista paikkaa, missä ilmeisesti aiemmin kaivettu. Koivaskata vähän vanhoja muntteja, että onko siellä jotakin, niin jos siellä on, niin siinä on sitä paikka, mistä voi ainakin rännitellä. Ja sitten katsotaan vähän. Tavoite on, että tosiaan katsotaan ne vanhat muntut, mutta sitten samalla katsotaan yksi semmonen pouka tai semmonen, no ei se pahta ihan ole, mutta semmonen paikka, missä pohjakalliot vissiin on aika lähellä sitä ojan pintaa. Niin katsotaan vähän, että saisiko sieltä raavittua soraa. Peränä hyttynä. Mut joo, tänään on tämmönen vähän koleampi keli, että katsotaan, että saattaa nakella vettäkin pikkusen. Mut joo, lähdetään vähän marssimaan tuonne Rautakurulle päin. No niin, me ollaan täällä Rautakurun valtauksen aivan alaosassa ja täällä on tuossa mun takana näkyy niin tuon pohjakallioita isolta osin. Ja täällä on vanhoja kaivantoja, näkyy on muutamia. Sen verran useassa paikkaa, että kyllä varmaan jotakin on löytynytkin. Täällä alkaa olla hyttysiä ihan mukavasti. Olisi vähän tuulee kuitenkin. Ja tuossa jos kääntää näin päin, niin näkyy tuolla vähän isompiakin kaivantoja. Siinä on varmaan useampi viikko kuitenkin me yritettiin tuossa, että kun on noin syvät monta. Nyt me koitetaan kynsiä siltä reunalta, katsotaan, että onko ne huviksi kaivettu, onko siellä oikeasti jotakin ollutkin. Jos tässä nyt näissä kallioissa on, niin se vähän muuttaa meidän suunnitelmia sitten jonkun verran, että pitää vähän tutkia karttoja uudelleen. Mutta joo, tää on aika karu ympäristö, että kallioita. No melkein kaikki nuo nokat tuossa, niin se on pohjakallioita esillä. Ja se puro pukkaa tuolla menee puro. Se lähtee tästä tuonne, no tuohon suuntaan oikeastaan, mihin se kuvataankin. Se tekee pitkällenkin kautta ja varsinainen joki on sitten tuolla mettän takana. Se tekee semmosen mutkan tuossa. Mutta semmonen homma. Katsotaan, lähdetäänpä katselemaan, että mitä sitten. No on se helpompaa kaivaa kuitenkin. No helppo kaivaa. Se on hyvä merkki, se on hyvä, helppo kaivaa. Ja joo, me kokeiltiin tuosta. Pikkusen ei kauhean paljon. Tuo oikeastaan vaan kaivettiin pois tieltä. Sitten kun tuli vähän rovimpaa sörrään, siitä yksi vasko oli, mutta se oli kyllä niin laimea maata, että annetaan se olla. Ja nyt mennään sitten tuolle puolelle ja siellä on niitä vanhoja montteja, nostellaan pohjasta, kun on vähän heitelty kiviä sinne maisemoinnin takia. Nostetaan pois ja katsotaan, että millaista maata niillä on siinä ollut. Sieltä jostakin kun hiekan löytää. Mitä? No niin, kaivettiin tuosta ämpärillinen, tai vähän vajaa ämpärillinen hiekkaa. Se on tuommoista kallionmorskaa. Ei siinä ole pyöreää kiveä, että se on niinku pohjakalliota luultavasti. Tosi oranssin väristä. Kokeillaan sitä ja nyt vaan vaskauspaikka pitäisi keksiä sitten. Tuo vähän syvä tuo oja, eikä siinä oikein ole reunalla. Istuimen teko sitten. Tässä vaskailin ja eka se näytteli ainakin tyhjä ja vähän hankala tämä vaskuupaikka, kun on pirun syvä tuo oja. Melkein 2 metriä suoraan tippuu. Joo, ei ollut siinä oikein mitään. Ei se oikein rautaa. Mä en nyt oikein tajua, että mitä ne on kaivannut, kun nuo iso montun tehnyt kuitenkin. Täytyy koettaa varmaan uudelleen ehkä toista kohtaa. Se maa oli vähän semmoista epämääräistä. Katso, jos löytyisi sorraa, ihan semmoista jokisorraa. Tuo oli nyt kallion päältä käytännössä
puuteria, että vaikea sanoa. Katsotaan. Kyllä varmaan jotakin luulisi löytyä jossakin kohtaa. Ei nousi kyllä. No niin, me tässä vaskailin toisen ämpärillisen ja nyt otettiin tuommoisesta selvästi vähän jokisormaisemasta paikasta ja itse asiassa näyttäisi, että ei ollut tyhjää tällä kertaa. Tiedä, kun on nyt niin laajakulma linssi tässä kamerasta ei varmaan erotu, mutta tuossa on kaksi hengetöntä. Me koitan ottaa vielä toisella kameralla lähivideokuvaan, niin erottuu ehkä. Mutta yksi oikein pieni hengetön tuossa on vasemmalla, tai nyt keskellä melkein. Ja sitten nyt keskellä toinen, tuommoinen pikkusen isompi. Nyt näyttäisi siltä, että kyllä täällä jossakin kultaa on. Käydään tätä pyöritellä. Joo. Ei saata tuoda veessä pitää niinku tuohon. Joo, ei yllä. Ei yllä. Se oli kamalan syvä tää ojakin. On tällä kohta. Sen verran tietoa. Joo, ainakin, mutta miten vain, mulle Pannaan sopii kaikki. Pannaan Juomaanko me kahvit tuossa läksi? No kyllä me jouamme. Kahvipaussiksi. Niin. On siellä tavaraa makkarakin paistaa. Joo. Mulla ei ole yhden paistaa, mutta minä kyllä rupean paistamaan. Joo, kun haluaa paistaa. Mitä ne tulee? Se on tämmöisiä ikonisia makkaranpaistokuvia. Aletaan lähtemään poispäin. Sääkin meni vähän tämmöiseksi hankalaksi. Aika alkaa loppua, mutta tuossa äsken vielä yksi vaskoili otettiin. Yksi onneton hitunen siinä, että nyt jotakin löydettiin tällä reissulla, mutta aika nihkeät oli vielä. Mutta lähinnä tämän kartoitusta kuitenkin tässä vaiheessa, niin lähdetään kävelemään takaisin autolle päin. Lyhkäinen seikkailu tällä kertaa. Toivottavasti tästä nyt jotakin iloa oli jollekin. Ja ja näitä tulee tässä lisää, kun päästään Kaireellakin vauhtiin. Mahdollisesti loppukesässä täällä Rautakurussa. Ja katsotaan mihin muualle kaikkialle sitä kerkeäisi vielä. Niin paljon tekemistä ja vähän aikaa. Mutta joo, muista tilata kanavia, jos et ole vielä tilannut. Saa sitä peukkuakin painaa. No saa sitä painaa sitä alaspäin peukkuakin tietenkin. Ihan yhtä lailla. Ei siinä, me lähdetään ajelemaan takaisin Mallikylille ja sitten odottelemaan juhannusta, että päästään Kaireelle. Siellä alkaakin sitten tosi toiminnat. Ja joo. Ei siinä. Katsotaan mitä tapahtuu.